Moikka kaikki ja lämpimästi tervetuloa tänne Evidenssia suuren hammaskeskustelun pariin. Mä oon Suvi Salminen, Evidenssia viestinnästä ja markkinoinnista ja mun seurana täällä Evidenssia Tammiston hammasleikkaussalissa on eläinlääketieteen tohtori, diplomaatti, dosentti Eeva Sarkiala. Mahtavaa, että olet päässyt tänne, Eeva. Kiitos. Kertoisitko sä ihan alkuun vähän sun taustasta ja siitä, mitä sun työhön täällä Tammiston eläinsairaalassa kuuluu? No joo, Suvi mainitsikin tuossa, että mä oon eläinlääketieteen tohtori ja sen lisäksi mä oon eläinten suu- ja hammassairauksien dosentti Helsingin yliopistossa. Ja sitten mä oon myös suorittanut sellaisen kansainvälisen hammas- ja suusairauksien ja suukirurgian erikoistumistutkinnon sekä Amerikan että Euroopan. Ja meitä on Suomessa, minä mukaan lukien, 3, joka on sen suorittaneet. Ja sinänsä me ollaan aika edistyksellinen maa tällä alueella, koska muualla Skandinaaviassa on huomattavasti vähemmän näitä erikoiseläinlääkäriä että tällä alalla. Eli Ruotsissa ja Norjassa ei ole yhtään ja Tanskassa 1. Ja sitten missä mä työskentelen, niin jo mä oon täällä Evidenssia Tammistossa Vantaalla 3 päivää viikossa. Teen erilaisia hammastoimenpiteitä, suukirurgiaa. Ja sitten mä oon myöskin Helsingin yliopistossa alkuviikosta lähinnä hammasklinikalla opiskelijoiden kanssa. Okei, vautsi. Eli tiedät siis varmasti, mistä nyt puhut, no, kun näitä hammasjuttuja tässä aletaan käydä. Minun erikoisalani, kyllä. Kyllä. Me pyydettiin Facebookissa kysymyksiä ja saatiin 10 kommenttia ja yksityisviestejä. Kiitos tosi tosi paljon niistä. Lähdetään nyt käymään niitä tässä läpi ja muistattehan, että tämän lähetyksen aikana voi edelleen jättää niitä kysymyksiä kirjoittamalla tuohon alle, niin käydään sitten mahdollisuuksien mukaan niitä tässä lähetyksen aikana tai sitten loppupuolella läpi. Mutta ihan aluksi, monille lemmikin omistajille hammashoito tuntuu tarkoittavan samaa kuin hammaskiven poisto. Mitä se hammaskivi on, miksi mun kissalle ja koiralle tulee sitä? Okei, ja mä ensin sanon sen, että miksi yleensä ihmiset ajattelee, että hammashoito on sama kuin hammaskiven poisto on, että se on se tavallisin, mitä tehdään. Ja samahan oikeastaan ihmisille, että tavallisin on se, että mennään hammaskiven poistoon suuhygienistille. No mitä se hammaskivi sitten on, niin se on pääasiassa bakteereita, eli joka päivä hampaan pinnalle kertyy sellainen kerros erilaisia bakteereita. Jo yön aikana monia satoja eri lajia bakteereja kertyy hampaan pinnalle, oli se sitten koirat, kissa tai ihminen tai joku muukin laji. Ja sitten kun se bakteerikerros eli plakki seisoo siinä hampaan pinnalla pitkään, niin siihen sitten tulee eri muitakin komponentteja ja pääasiassa esimerkiksi syljen mineraalit, kun ne yhtyy siihen, niin siitä plakista, joka on aluksi pehmeä kerros, tuleekin semmoinen kova kerros. Ja se on just semmoinen keltaisen ruskea kerros, mitä me voidaan nähdä kissojen koirien hampaissa, kun ne tulee hammashoitoon. Ja koska siinä on niitä mineraaleja, se on kovaa se kerros, sitä ei saada sitten enää hammasharjalla pois, eli silloin pitää mennä eläinlääkäriin poistettamaan se hammaskivi. Joo. Mitä tämä hammaskivi tai plakki sitten lemmikille aiheuttaa? No jos sitä ei poisteta ajoissa, eli silloin kun se on lähinnä siinä hampaan kruunun, eli sen näkyvän osan alueella, niin se vähitellen menee sinne niin sanottu ien taskuihin, eli sinne ikenen alle. Ja tietysti kun siinä on paljon bakteereita, niin bakteerit aiheuttaa tuhoa siinä hammasta kiinnittävässä kudoksessa. Ja vähitellen ne ikenet voi paeta, voi tulla syvät ientaskut sinne hampaan ja sitten sen ikenen ja sen ympäröivän luun väliin. Ja mitä pidemmälle se sairaus menee, niin sitä tietysti huonommassa kunnossa se hammas on ja myöskin ne bakteerit siellä syvyyksissä on sitten jo niin syvällä, että esimerkiksi hammasharjalla me ei saada niitä pois. Ja usein lopputulos voisi olla se, että esimerkiksi hammas joudutaan poistamaan, jos tarpeeksi kauan odotetaan, että vuosikausia odotetaan ennen kuin lähdetään hammashoitoon. Joo. Entäs sitten semmoinen sairaus kuin parodontiitti, johon ehkä nämä mainitsemasi oireet myös vähän liittyvät. Onko tämä kuin yleinen sairaus? Se on niin kuin todella yleinen, että vähän vaihtelee mitä tutkimusta katsotaan, jopa 80% koirista voi sairastaa parodontiittia. Eli siinä on just se, että se alkaa tästä plakista ja hammaskivestä, ja ne aiheuttaa ientulehduksen, eli ikenet punottaa, vuotaa verta, ja sitten vähitellen kun se hammaskivi menee sinne ikenen alle, se alkaa tuhota niitä ympäröviä kudoksia. Ja siinä on tietyt bakteerit, jotka aiheuttaa vielä enemmän tuhoa kuin toiset. Eli just ne semmoiset, jotka ei tarvitse happea, jotka on siellä ientaskun syvyyksissä, niin ne on ne tuhoisammat bakteerit.
ja monet niistä muodostaa myös sellaisia ensyymejä, jotka sitten ensyymit kanssa aiheuttaa sitä kudostuhoa. Eli se on niin kuin pääasiassa, mitä tapahtuu. Ja sitten tietysti tämähän on hyvin ehkäistävässä, että tarpeeksi usein, eli säännöllisin välein poistettaisiin se hammaskivi. Mutta parodon tietysti tulee periaatteessa sanasta latinasta siitä, että par tarkoittaa niin kuin hammasta ympäröivää kudosta, ja odotti on taas niin kuin hampaan hammas, eli hampaan ympäröivän kudoksen tulehdus. Joo, okei. Mainitsit, että voi siis ehkäistä yksinkertaisesti harjaamalla hampaita. No, tiettyyn pisteeseen asti ainakin, että tietysti me ihmisetkin harjataan hampaita ja me silti käydään aina välillä suuhygienistillä, että se harjaus ei tietysti ihan niin kuin 100%, ja varsinkin sitten kun puhutaan eläimistä, niin se harjaus ei suinkaan ole ihan 100% keino niin kuin hoitaa niitä hampaita, että se on se kombinaatio, että harjataan hampaita ja käydään poistettamassa se hammaskivi ja plakki. Joo. Mitä tämä parodontiitti sitten pahimmillaan voi lemmikille aiheuttaa? No, hyvinkin moninaisia oireita. Et sen lisäksi tietysti, että kun se etenee pitkälle, niin se hammas tai hampaat voidaan menettää, eli ne alkaa heilua, koska se ympäröivä ien ja luu vähitellen niin kuin pakenee. Ja silloinhan sillä hampaalla ei ole kiinnitystä enää paljon. Eli usein kun koira tai kissa tulee hoitoon ja sillä on pitkälleinen parodontiitti, niin hammas heiluu. Jos se on monijuurinen hammas, me voidaan päästä sinne 2 tai 3 juuren väliin instrumentilla. Eli se tarkoittaa, että se luu on niin pitkälle kadonnut, että me päästään sinne juurten väliin, jonne sitten semmoista aluetta on todella vaikea enää niin kuin kotona puhdistaa. Eli hampaan menetys on yksi asia, mutta sitten on paljon myös tämmöisiä niin kuin yleisoireita, mitä voi tulla, koska sieltä niistä tulehtuneista hammasta ympäröivistä kudoksista lähtee bakteereita myös verenkiertoon. Niitä voi mennä munuaisiin, maksaan, sydämeen, eri elimiin. Et on jopa tehty tutkimuksia, että on katsottu koiria, jotka on menneet minkä tahansa syyn takia kuolleita koiria, jotka on menneet patologisen tutkimuksen, ja ne, joilla on ollut oikein vaikea parodontiitti, on löytynyt enemmän bakteereita just näistä tietyistä elimistä. Okay. Eli se voi aiheuttaa tulehduksia muuallakin elimistössä. Ja se on niin kuin erittäin tärkeä asia, miksi suu pitää puhtaana, koska se vaikuttaa yleisterveyteen. Joo. Sitten voi tietyissä tapauksissa jopa pienikokoisilla koirilla pitkälle parodontiitti esimerkiksi alaleuassa voi aiheuttaa jopa leukamurtuman. Niillä on sen verran kapeat ne alaleuan luut ja suuret hampaat verrattuna niihin niin alaleuan kokoon, että kun se luu pakenee sieltä hampaa ympäriltä, voi lopputulos olla leukamurtuma. Yläleuassa tietyissä tapauksissa voi tulla tämmöinen yhteys suuanteloista nenäanteloon, niin se oronasaalifisteli. Koira voi tulla esimerkiksi sen takia hoitoon, että silloin nenä vuotaa, ja joskus se syy voi olla huonokuntoinen hammas, esimerkiksi pitkäleiden parodontiitti. Okay. Eli ne voi aiheuttaa monenlaisia juttuja, ja sitten tietyille eläimille, joilla on niin muita sairauksia, esimerkiksi vaikka diabeetikot, sokeritautiset, niin voi olla vaikeampi niin kuin hallita sitä sokeritautia insuliinihoidolla, kun siellä samassa on parodontiitti siellä suussa ja ne bakteerit menee verenkiertoon ja kiertää läpi elimistön, niin esimerkiksi ei saada sitä sokeritautiakaan pysymään niin kunnolla kurissa sillä insuliinihoidolla ennen kuin saadaan se suu kuntoon. Okei. Eli tässä nyt jotain esimerkkejä. Aikamoista. Aikamoista, että aika paljon esimerkkejä. Kyllä, että hyvinkin niin kuin merkittävä sairaus. Joo. Ja erittäin yleinen. Semmoista vielä kysyisin, kun mainitsit tuossa, että hampaat voidaan jopa menettää, niin mitä kissa ja koira pärjää ilman hampaita? No sitten, jos tilanne on se, että ne hampaat on niin huonokuntoiset, että kun ne tulee esimerkiksi mulle hoitoon, niin mä päätän, että hei, täältä pitää poistaa vaikka 8 hammasta täältä suusta, niin ei niitä poisteta, ellei ne ole niin, niin huonokuntoisia, että sen eläimen on parempi olla ilman niitä hampaita. Eli kyllähän kotieläimet sitten tulee toimeen jopa ilman yhtäänkään hammasta. Semmoisiakin eläimiä on vanhemmiten, niin vähitellen jouduttu poistamaan hampaita ja loppujen lopuksi vanhalla koiralla tai kissalle yhtään hammasta. Niin kun ne on kotieläimiä, ne menee ruokakupille, ei niiden tarvitse jossain metsässä juoksenella ja pyydystää jotain hiiriä ja muita, niin kyllähän ne tulee toimeen ilmankin, mutta tietysti meidän tarkoitus niin kuin Minun tarkoitukseni on se, että kun mä teen töitä, niin pystyttäisiin pitämään ne hampaat suussa, eikä suinkaan poistamaan niitä. Niinpä, totta kai.
Mitä muita hammassairauksia lemmikeillä voi olla kuin tämä parodontiitti? No ehkä sitten yksi tavallisimpi on hammasmurtumat. Ja se on, jos nyt ajatellaan koiria, niin enemmänkin ehkä tämmöisten suurikokoisten, vilkkaiden, paljon tekevien koirien sairaus kuin pikkukoirien. Mutta tämä nyt on tämmöinen yleissääntö. Parodontiitti taas on enemmän pienikokoisten koirien sairaus. Okay. Poikkeuksia löytyy, mutta sanotaan, että tavallisin tapaus esimerkiksi meillä on joku suurikokoinen vilkas koira, joka tekee kaikkea mahdollista ja leikkii rajusti ja se tulee silloin kulmahammas katkennut. Se on yksi tavallisimpia, että on pidetty vähän liikaa hauskaa ja sitten siinä ohessa on katkennut hammas. Ja sitten toinen tavallinen tapaus on se, että se koira on purrut jotain liian kovaa. Esimerkiksi yksi, mistä mä en pidä, on se, että annetaan isoja luita, esimerkiksi joku ydinluu koiralle. Mä näin ihan valtavan määrän isojen näiden kolmijuuristen hampaiden murtumia, esimerkiksi yläleuan tärkein puruhammassa, neljäs premolaari, niin sen murtuma on niin kuin todella tavallinen liian kovan pureksimisen seurauksena. Okay. Ja se voi mennä niin halki, että sille ei pysty mitään muuta tekemään kuin poistamaan sen hampaan. Mutta hammasmurtumat tavallisia, jopa kissallakin, kissallinen on huomattavasti harvinaisempia, mutta ehkä tavallisin murtuma kissalla on kulmahammas, se just semmoinen, että joku vaikka hypännyt jostain ylhäältä ja vähän kalauttanut sitä hammasta ja se on kärki katkennut. Okei. Kissoille on myös kohtalaisen tyypillisiä tämmöiset TR-muutokset eli hammassyöpymät. Joo. Ja niihin liittyen Maria oli jättänyt kysymyksen, että miten niitä voidaan ennaltaehkäistä ja hoitaa parhaiten? Niinpä, kumpa me tietäisimmekin, miten niitä voidaan ennaltaehkäistä. Eli se TR tulee sanasta tooth resorption englannista, eli se tarkoittaa tämmöistä niin kuin hammasresorptio, eli syöpymä. Se on vähän niin kuin reikä, mutta se ei ole sama asia kuin ihmisen hampaus on karies. Me tiedetään tarkasti, mikä karieksan aiheuttaa tietyt bakteerit, hiilihydraattipitoinen ruoka, mutta nämä hammasresorptiot on sellaisia, niitä on vuosikausia tutkittu maailmanlaajuisesti ja kukaan ei ole vieläkään täysin selvillä, että mistä ne johtuvat. Eli koska me ei tiedetä sitä aiheuttajaa, niin myöskin sen, sitten tämän sairauden esto on aika mahdotonta. Et ainut mitä me suositellaan kaikille eläimille, että niiden hampaita harjataan ja pyritään siihen, että siellä ei ole tulehdusta siellä suussa, mutta se, että on semmoisiakin kissoja, joilla ei ole iän tulehdusta, ei ole parodontiittia, niin silti on näitä hammassyöpymiä. Eli valitettavasti hyvä keino estää niitä ei tällä hetkellä ole tiedossa. Joo. Miten niitä sitten hoidetaan, jos tämmöisiä vaivoja tulee? No sekin, siinäkään ei ole monta vaihtoehtoa, koska taas ne eroaa tästä ihmisen reiistä eli karjeksesta siinä, että jos me niin kuin porattaisiin se reikä tai sanotaan se muuttunut kuros siitä hampaasta pois ja pantaisiin siihen paikka. Sitä nimittäin kokeiltiin joskus 1990-luvulla kissoilla. Ja se ei vaan niin pysäytä sitä prosessia. Eli se reikä jatkaa niin kuin kasvamistaan. Okay. Ja lopultaan se hammas murtuu ja se paikka tippuu ja se hammas menetetään. Eli ihmisellähän toimii hirveän hyvin karjeksessa se, että se hammaslääkäri poraa sen muuttuneen karjesalueen pois ja sitten laitetaan paikka ja voi olla loppuelämä ihan ok se hammas. Mutta koska näissä hammasresorptioissa ei paikkaus auta, niin ainoa vaihtoehto on hampaan poisto. Koska se pitkäaikaisennuste on niin huono, että se suurenee ja suurenee se reikä ja lopultaan sitten hammas yleensä murtuu sitten, koska se reikä on niin suuri. Ja se heikkenee se hammas niin paljon. Ja se kannattaa tosiaan heti kun näkee tämmöisen hammasresorption, tietysti ei niitä välttämättä paljon silmin näe, ellei ne ole tarpeeksi suuria, mutta varsinkin kun tulee hammashoitoon, niin me yleensä poistetaan ne sen sijaan, että me jätäisi niitä sitten valvomaan tai tutkimaan, miten ne etenee, koska se myöskin on kivulias. Se vähitellen se reikä suurenee ja se menee kohti sitä hampaa ydintä, jossa on hermot ja se pihloo se hammas. Okei, kuulostaa erittäin ikävältä vaivalta. Niin, kyllä. Ehkä tässä vaiheessa on hyvä muistaa, missä ollaan, siis Evidensian suuressa hammaskeskustelussa täällä. Evidenssiä Tammiston eläinsairaalan hammasleikkaussalissa ja eläinlääketieteen tohtori, suu- ja hammassairauksien dosentti ja diplomaatti Eeva Sarkiala vastaa kysymyksiin.
Äsken puhuttiin lemmikkien hammassairauksista. Kuin usein lemmikki pitäisi tuoda hammashoitoon eläinlääkärille, että nämä sairaudet saataisiin pidettyä mahdollisimman hyvin kurissa? No keskimäärin noin vuoden välein. Vähän sama kuin ihmisetkin. Että hyvä käydä siellä hammaslääkärissä noin kerran vuodessa. Mutta sitten välillä voidaan tehdä siinä poikkeukset, esimerkiksi jos mulla on joku vakio potilas, joka käy vaikka vuoden välein muutaman kerran, ja sitten huomataankin esimerkiksi joka kerta parodontiitti, eli tämä hampaankiintyskuroksen tulehdus on vähän niin kuin edennyt, ja joka kerta esimerkiksi joudutaan poistamaan joku hammas pitkälle edenneen parodontin takia, me saatetaan silloin lyhentää sitä väliä vähän sen mukaan, että mikä se tilanne on. Et jos näyttää, että se kerran vuodessa ei ole niin kuin riittävä, niin sitten tullaan vaikka kerran 6 kuukaudessa tai 8 kuukaudessa vähän se eläinlääkärin arvion mukaan. Joo. Joissain harvoissa tapauksissa saatetaan myös tehdä niin, että pidennetään sitä väliä, mutta se on sitten ihan se eläinlääkärin arvion mukaan, että jos se suu on tosi hienossa kunnossa muutaman vuoden ajan, niin voidaan tehdä. Mutta siinä on aina vähän arveluttavaa se, että jos me pidennetään sitä hammashoitoväliä kovin pitkäksi, niin siellä voi sattua ihan yhtäkkiä vaikka joku vaikka hammas murtuu ja koirat ja kissat ei näytä kauheasti kipua, niin tietysti sitten ne voi mennä hyvinkin pitkälle sinne ongelmat. Että sen puolesta ainakin se pitää sitten niin kuin tuolla herkoiran tai kissalassa hereillä, niin tutkituttaa se suu vähintään kerran vuodessa, mutta mielellään ihan nukutuksissakin. Okei. Milloin olisi hyvä aika tulla ensimmäisen kerran? No se vaihtelee vähän tietysti roduittain, että sanotaan varsinkin noin pikkukoirat, jolla tämä parodontiitti on se numero 1 ongelma suussa. Niin kyllä mä sanoisin, että pari vuoden iässä jo olisi hyvä tulla näytille. Et olen välillä nähnyt hieman hammaskiveä jopa jo 6-kuukautisilla pikkukoirillakin. Okay. Eli ne on tulleet maitohampaan poistoon ja tietyissä hampaissa on jo hammaskiveä silloinkin. Eli tietyillä roduilla saattaa kovinkin aikaisin tulla hammaskiveä. Mutta sanoisin, että jos nyt joku tämmöinen nyrkisääntö pitäisi antaa, niin ehkä jotain pari vuoden iässä pikkukoirat ja sitten vähän myöhemmin jotain 3-4 vuoden iässä niin isokokoiset koirat. Mutta se omistajan pitäisi sitten myöskin katsoa sitä suuta, että jos siellä näkyy hammaskiveä selvästi, niin tulla sitten heti. Aivan. Tai kun käydään muun syyn takia eläinlääkärillä esimerkiksi rokotukset, niin siinä yhteydessä hyvään yleistutkimukseenhan kuuluu myöskin suun tarkastus. Aivan. Minkä ikäisenä kissat olisi hyvä ekan kerran tuoda? No, kissoilla voi olla näitä hammasresorptioitakin ihan nuorestakin, tietysti ne yleisempiä vanhoilla. Mutta kyllä mä sanoisin, että suunnilleen tota samaa luokkaa, että just jotain semmoista 2-4 vuoden väliltä, niin olisi hyvä tuoda. Ja jos siellä esimerkiksi näyttää kovin tulehtuneet ikenet olevan jo varhaisessa vaiheessa, niin sitten ainakin tuo vaikka näytille, vaikka varaa 15 minuutin poliklinikkaan ja tuo näytille, me voidaan sitten katsoa, että onko se meidän mielestä tarpeen. Okei. Okay. Facebookissa tuli muutama keissiesimerkki, vähän samantyyppisiä mainitsit jo äsken, mutta esimerkiksi Tiia kertoo, että koiralla on hammas lohjennut ja keskellä näkyy musta piste ja Jeminan aikuisen koiran hampaat heiluu, niin mistä sen tietää näin niin kuin säännöllisten tarkastusten ulkopuolella, että milloin tulla, mitä omistaja voisi tarkkailla? No just tällaisia oireita, että jos me nyt otetaan tuo esimerkki tuossa, että jos hammas on lohjennut ja siinä lohjenneella pinnalla näkyy piste, oli se sitten punainen tai musta, yleensä se on jompikumpi, niin se on todellakin aika tulla sitten kyllä näytille, koska se tarkoittaa sitä, että se on yleensä se piste on se ydin, hampaan ydin, eli sitä lohjennut sen verran suuri pala, jos se on aika tuore se murtuma, niin se piste näyttää punaiselta, koska se on se hampaan ydin, joka on vielä verekäs. Mutta sitten kun se on vanha murtuma, se ydin alkaa vähitellen kuolla, koska bakteerit menee sinne hampaan ytimeen ja se menee niin kuin kuolion se ydin ja silloin siinä näkyy sellainen musta piste keskellä. Okay. Ja sitten on aina vaara, että se tulee hammas juuri paise vähitellen, jos ei tehdä mitään. Voi tulla ihan joku patti jonnekin silmän alle tai jonnekin alaleukaan, okay, jos hammas murtumalle ei tehdä mitään. Eli se oli se yksi ja sitten oli mikä toinen korja, jolla hampaat heiluu. Joo. Niin, eli vähän niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhetta, niin tavallisin syy, miksi hammas heiluu, on pitkälle edennyt parodontiitti. Eli se hammas on menettänyt niin paljon sitä tukikudosta ja sitä ympäröivää kudosta, että sillä ei ole niin kuin tukea enää se luu, mikä sen juuren ympärille niin kuin on kiinnittämässä ollut sitä, niin siitä on niin paljon menetetty, että se hammas pystyy heilumaan. Eli se on ehdottomasti syy tulla hoitoon. Et sitten toinen huomattavasti harvinaisempi syy voisi olla se, että
mitä nähdään esimerkiksi joskus esimerkiksi koirien etuhampaissa, ne pienet hampaat on edessä, että se on hammassa on tällin, ja siellä on juuressa murtuma, ja vaikka päällisin puoli se näyttää ihan okolta se hammas, ja se juurin murtuma antaa sen verran periksi, että se hammas vähän heiluu. Ja sitä ei nähdä, sit pystytä toteamaan muuta kuin hammasröntgen kuvauksella. Okei. Entäs sitten tämmöisiä vähemmän selkeitä vinkkejä, mitä, tai asioita, mitä omistaja voisi tarkkailla? No tietysti se, että se suu haisee pahalle, että se on aina huono merkki, että eihän koiran tai kissankaan suu pitäisi haista pahalle. Että se on sen merkki, että siellä on varmaan hammaskiveä paljon tai sitten jotain muuta, että suu voi haista pahalle muidenkin syiden takia, että siellä on jonkinnäköisiä haavautumia, jossa on poskelimaa kalvoa, siellä voi olla vaikka kasvoin suussa. Sekin yleensä se pinta menee kuolioon ja alkaa tulla paha haju suusta. Et meillä on moniakin vakavia juttuja niin kuin suussa, joita ei välttämättä kotona huomata. Että ihan niin kuin tuossa mainitsin, että suukasvaimetkin on sellaisia, varsinkin vanhemmilla eläimillä. Kyllä me niitä nähdään aina ihan varmaan kuukausittain. Ja varsinkin jos se on esimerkiksi siellä kielen puolella, niin eihän niitä huomata. Et sitten kun eläin tulee hammashoitoon, pystytään kaikki nämä niin kuin kartoittamaan. Eli se on nyt yksi ainakin pahahajuinen hengitys. Ja mitäs muuta, niissä kysyt sitä, että mitä muuta pitäisi tarkkailla kuin niitä. Onko jotain muuta vielä? No tietysti se, että eläin ei syö kunnolla. Se on tietysti, ne pyrkii kyllä syömään hyvin pitkälle. Että vaikka suussa on kipu, niin jotenkin varsinkin koirat, niin ne syö tosi pitkään. Että välillä oikein ihmetyttää, että koirilta mä voin poistaa 10 hammasta ja se on koko ajan siihen hoitoon asti syönyt kunnolla. Ja sitten kun se menee kotiin illalla, se taas syö kunnolla. Okay. eli koirat tykkää syödä. Ne tykkää syödä, vaikka olisi niin kuin kipuakin. Et ne on aivan mestareita niin kuin kätkemään sen kivun. Et jos me niin kuin luotetaan vaan siihen, että niin kuin väliomistajat sanoo, että eihän siinä voi olla mitään vikaa, kun se syö hyvin ja se on jopa ylilihavakin. Mutta ei se ole sen merkki. Siis ne monet syö ja silti siellä suussa voi olla tosi huono tilanne. Mutta et se, että jotkut myös lopettaa syömisen, ja se on sitten tietysti ihan merkittävä asia. Ja onhan tietysti muitakin syitä kuin hampaat siihen, että ruoka ei maistu. Mm-hmm. Mutta se on aina yksi, mikä me haluttaisiin niin kuin katsoa, että onko se ongelma vai lähetetään jokin sisätautieläinlääkärille sitten pohdittavaksi, että mikä muu syy voisi olla. Kaikenlaisia sitten on esimerkiksi virheelliset purennat. Sekin on yksi tärkeä asia, että se koiran tai kissan purenta ei ole normaali. Se, että se nyt on joku pieni kosmeettinen ongelma, ei ole sinänsä merkittävä juttu, mutta meillä on paljon semmoisia virheellisiä purentoja. Ja tavallisin se, että alakulmahammas ei osukaan siihen normaalisti siihen yläikäinen ulkopuolelle, vaan se osuu esimerkiksi kitalakeen tai hinkaa sitä yläkulmahammasta tai ientä, niin että sinne tulee ihan semmoinen kuoppa. Ja se voi olla hyvinkin kivuliasta. Eikä välttämättä taaskaan huomata, että koira syö hyvin eikä sano yhtään mitään. Että tämäkin kuuluu niin kuin tämmöiseen peruseläinlääkäritarkastukseen, että me tarkistetaan sen koiran purenta ja mielellään sitten jo tietysti nuorilla iällä, koska mehän nähdään se sitten aika nopeasti, kun pysyvät hampaat tulee, onko purenta normaali. Joo. Mutta myöskin välillä omistajat on itse huomanneet ja tuo koira sen takia tarkistukseen, että pitääkö tälle tehdä jotain vai ei. Et siinä nyt on yksi asia. Ja kaiken näköiset niin kuin turvotukset, jos näkyy joku patti jossain, oli se sitten kasvojen alueella tai suun sisällä, niin se on aina huolestuttava, että se voi olla joku paise, ehkä tavallisin hammasjuuripaise, voi olla myöskin kasvain. Eli kaikki semmoiset pitäisi niinku tarkistuttaa. Onko usein semmoisia tilanteita, että tullaan vain säännölliseen tarkastukseen ja ei ole huomattu mitään ja sitten onkin suussa paha tilanne päällä? No aika usein, joo. Ja sitä useammin, mitä pidemmät ne hammashoitovälit on. Ja tämähän ihan sama pätee meille ihmisille. Aivan. Jos me käydään vuosittaisiin hammaslääkärille, niin se on aika epätodennäköistä, että meille tulee joku valtava remontti sinne suuhun. Mutta jos me käyttäisikin vaikka 5 vuoden välein, niin hyvin voi olla, että paikat on lohjenneet ja on tullut uusia reikiä ja muuta. Niinpä. Ja tämä sama pätee ihan eläimiin. Me aina katsotaankin, että jos me varaa ajan joku semmoinen, joka sanoo, että ei ole koskaan käynyt hammashoidossa, koira on 10. Me jo varmuuden vuoksi varataan vähän pidempi aika. Okei. Okay. Se usein tulee tarpeeseen. Aika usein tulee tarpeeseen, joo. Kyllä. Joo. Sitten me ollaan niinku ihan tosi iloisia, että vau, että tämä olikin kummallinen tapaus. Että kaikki oli hienosti, ei ollut kuin hammaskive poistaa. Okei.
Hei, hammaskiven poistosta tosiaan aiemmin puhuttiin siitä, että se hammashoito on yhtä kuin hammaskiven poisto monille, mutta meillä evidenssiassa se on vähän kaikkea muutakin. Kertoisitko sä nyt, kun täällä hammassalissakin ollaan, että mitä siihen hammashoitoon kuuluu? Joo, siis jos hammaskiven poisto tehdään niin kuin perusteellisesti, niin se tarkoittaa sitä, että koira tai kissa nukutetaan. Ihan semmoinen samantyyppinen nukutus kuin jossain pikkuoperaatiossa. Koska kunnollista hammashoitoa ei pysty tekemään hereillä olevalla eläimellä. Se on ihan mahdotonta. Suuri osa ihmistä ei pysty edes harjaamaan niin eläinten hampaan, niin miten me pystyttäisiin poistamaan ne hammaskivet, kun ne on hereillä. Ja se ei ole perusteellista se tulos. Eli siihen kuuluu anestesia. No nyt kun se pitää nukuttaa se eläin, niin me tietysti halutaan myöskin varmistaa, että se nukutus on turvallinen. Eli varsinkin jos se alkaa olla vähän vanhempi eläin tai sillä on jotain muita sairauksia, me usein pyydetään se eläin tämmöiselle niin kuin esitarkastukselle. Eli ihan tehdään yleistutkimus, kuunnellaan sydän, voidaan ottaa verinäytteitä, katsoa, että kaikki on ok. Okei, tämä on ihan hyvässä kunnossa, että sitten voidaan nukuttaa se eläin tai varata se hammashoitoaika. Se on nuori eläin ja ei ole mitään sairauksia tiedossa, niin usein voidaan sitten suoraan varata se hammashoitoaika. Ja sitten myöskin se tietysti, miten sitten nukutetaan, niin meillä täällä monitoroidaan sitä, eli valvotaan sitä nukutusta tosi hyvin. Eli meillä on tässä aina yksi hammashoitoihin perehtynyt eläinlääkäri ja kaksi hyvin kokenutta hoitajaa, jotka on ollut pitkään siis työssä ja tehneet hammashoitoja hyvin pitkään vuosikausia, jopa yli 10 vuotta tietyt. Eli me valvotaan se nukutus tarkkaan. Meillä on anestesian valvontalaitteet koko ajan käytössä ja me pidetään se eläin lämpimänä. Tietysti yleisanestesiassa myöskin ruumiin lämpö voi laskea. Se on tärkeä osa ja annetaan nestettä suoneja. Annetaan paikallispuudutuksia, jos tehdään jotain kivuliasta ja kipulääkkeitä. No sitten se seuraava asia on se, että me tehdään perusteellinen hammastarkastus. Eli se koko suu ja hampaat tutkitaan. Niin täytetään niistä hammaskartta, eli joka hampaan kohdan pannaan joku merkintä, että mitä sieltä löytyy. Eli sama siellä kuin ihmisten hammaslääkärikäynniltä tuttu. Ihan sama, niin, eli merkataan, että oliko siellä syväjien taskua, oliko siellä hammasmurtumaa, ientulehdusta, oliko siellä joku patti jossain ikenessä. Kaikki ne tulee sinne eläimen kortille ja ne arkistoidaan sitten. Sitten kun se eläin tulee uudestaan, vaikka ensi vuonna voidaan ottaa se entinen, se edellisvuoden hammaskartta ja verrata niitä löydöksiä siihen ja katsoa esimerkiksi, onko se parodontiitti edennyt vai onko se pysynyt suunnilleen samassa. Se on hyvin tärkeää, tämä perusteen hammastarkastus, ja sitä ei välttämättä kaikkialla tehdä. Eli se on osa tätä perusteellista hammashoitoa. Ja sen jälkeen sitten poistetaan hammaskivi ja sitten me, kun kaikki hammaskivet on huolellisesti poistettu, niin kiilotetaan ne hampaat. Ja aika usein me myös otetaan hammasröntgenkuvia. Ehkä me otetaan vähän enemmän hammasröntgenkuvia eläinpuolelle kuin ihmispuolelle. Ja mä uskon, että se syy on se, että me ihmiset pystytään niin helposti sanomaan, että mulla on nyt tuntunut vähän kipua jossain tuolla vasemmalla alhaalla hampaassa. Mutta kun eläimet ei sano mitään, eikä ne selvästi näitä oireita, niin varsinkin jos ne alkaa olla keski-ikäisiä vanhempia, niin eikä ole kuvattu lähiaikoneita hampaita, me otetaan hammasröntgen. Siis voisin sanoa, että melkein valtaosalta eläimiä. Jos ne on kissoja, joilla ne hammassyöpymät on tosi yleisiä, niitä ei välttämättä nähdä paljon silmin, jos ne on ikäinen alla, niin otetaan valtaosalta kissoja hammasröntgen. Ja todella monelta löytyy sieltä jotain, mitä muuten ei olisi huomattu. Eli tässä taustalla, ja näkyykö sinne, niin näkyykin, tässä on hammasröntgenlaite. Tässä näin, ja täällä on meidän hoitopöytä ja anestesiakoneet, monitorointilaitteita ja hammasporayksikkö. Eli kaikki nämä peruslaitteet, mitä me tarvitaan niin tämmöisessä hyvässä hammashoidossa. Haluatko näyttää vielä kuvan siitä, miksi hammasröntgen on? Kyllä, joo. Ja tässä on nyt esimerkki. Tuu vähän lähemmäs tässä. Esimerkki siitä eläin, joka tuli hammastarkastukseen. Huomaatte, hammaskiveä ei juurikaan ole. Tämä on alaleuan ensimmäinen ja toinen poskihammas. Ja sitten kun otettiin hammasröntgen, nyt joka tapauksessa vanhempi eläin kyseessä, niin huomataan, että nuo punaiset nuolet näyttää, että mikä valtava niin kuin luukato on siellä tämän
toisen poskihampaan etumaisen juuren ympärillä, eli hyvin pitkäleiden parodontiitti. Jos katsoo tätä valokuvaa, niin ei ollenkaan niin kuin ymmärrä, että siellä olisi noin pitkäleiden nyt sairaus. Eli hammasröntgen on tosi tärkeä asia. Joo, hammasröntgen liittyy ehkä vähän tähän seuraavaan kysymykseen. Minkä takia lemmikin hammashoito maksaa niin paljon enemmän kuin ihmisten? Joo, se oikeastaan näitä useitakin asioita, mitä mä äsken selitin, ja yksi ehkä hyvin tärkeä asia, miksi se maksaa enemmän, se, että jos me verrataan ihmisten ja eläinten hammashoitoon, niin eihän me mennä nukutukseen hammashoidon takia. Jos me kaikki mentäisiin nukutukseen hammashoidon takia, meidän laskut olisi aivan valtavia. Henkilökohtaista kokemusta on mun itse asiassa tyttären, kun oli 5, joutui USA:ssa hammashoitoon, jossa nukutettiin, ja okay. En edes halua kertoa paljonko se oli, mutta siis se on ihan huomattava. Et mä sanoisin sen ehkä suurin syy, miksi hammashoidot maksaa niin kuin huomattavasti enemmän eläimiä, se, että me nukutetaan ne, koska muuten me ei pystytä tekemään sitä hammashoitoa kunnolla. Aivan. Ja tietysti se röntgenkin sitten, että me vähän useammin käytetään röntgeniä kuin ihmisillä, joo, mutta se ei ole niin merkittävä kulu kuin se nukutus on. Joo. Kerroit tuossa, että tosiaan nukutus on siitä syystä, että lemmikit ei yksinkertaisesti pysy paikallaan, eli ei saada tutkittua ja tehtyä näitä juttuja, niin mitä haittaa siitä on, jos yrittää poistaa hammaskiveä ilman nukutusta, tai onnistuuko se mitenkään? No, mä en suostu sitä tekemään, että olen kerran elämässäni kokeillut ja totesin, että se on aivan toivotonta, vaikka olisi kuinka kiltti ja rauhallinen koira. Et siinä on montakin syytä, miksi en missään tapauksessa suostele sitä. Yksi on se, että vaikka se koira olisi ihan hirvittävän rauhallinen ja ystävällinen ja kiltti, mutta me ei pystytä tuolta ihan takaa poistamaan sitä hampaista, me ei päästä sinne. Me ei myöskään päästä tänne niin kuin kielenpuoleisille pinnoille. Eli me voidaan ehkä jotain hammaskiveä saada poistettua tästä näiltä helpommilta alueilta, eli tästä posken puolelta hampaita, joihin niin kuin pääsee helposti käsiksi. Mutta sitten myöskään me ei päästä niihin ien taskuihin, ja tämä on niin kuin tosi tärkeä asia. Koska sehän vähän sattuukin, jos ajattelee, että itse ne, kun poistetaan hammaskiveä, hygienisti menee sinne syvälle ien taskuihin, niin kyllähän se vähän kirpasee. Eihän eläimet niin suostu sellaiseen, että sanoisin, että tärkein syy, miksi mä en missään tapauksessa suosittele sitä, on se, että se hammaskiveä ei tule perusteellisesti poistettua. Ja sitten kuitenkin esimerkiksi USA:ssa on tämmöisiä firmoja, jotka tekee tämmöisiä niin sanottua anesthesia free cleaning, ja lopputulos, mä olin siellä pitkään töissä, mä tiedän, mä oon nähnyt niitä koiria, jotka käy semmoisessa hoidossa, ja sitten ne tulee meille eläinlääkäreille ja me poistetaan useita hampaita pitkäleiden parodontin takia. Omistajat on kuvitelleet, että mä oon nyt käynyt hammaskiven poistossa säännöllisesti vuosittain, siis tämmöisessä ei-nukutuksessa tapahtuvassa, ja sitten yhtäkkiä niin huomaa, että siellä joku hammas alkaa heilua tai siellä joku patti suussa, kun on tullut hammasjuuripaise, sitten tulee jollekin alan asiantuntijalle, me nukutetaan, huomataan, että juuri niillä alueilla, mihin ei ole kunnolla päästy niin kuin ilman nukutusta, niin siellä on erittäin pitkällä edennyt parodontiitti. Me joudutaankin poistamaan valtava määrä hampaita. Pitkä nukutus, kallis toimenpide. Eli se, että jos ajatellaan ehkä pääsen syy, miksi ihmiset ajattelee, että haluaisin niin kuin hammaskiven poistoa ilman nukutusta, on yksi, pelätään sitä nukutusta, ja toinen on se kustannus. Mutta se voi itse asiassa sitten tulla kaikki takaisin, kun tehdään sellainen valtava remontti sitten sen jälkeen. Aivan. Mainitsit tuosta kokemuksista Amerikan maalta, mutta myös Suomessa on paljon meillekin, tai paljon keskustelua ja kysymyksiä herättänyt aihe, eli tämä Emmi Pet Ultraääni hammasharja, niin oletko sä täällä kohdannut? Mitä mieltä sä oot siitä? No, mulla on ollut siis kolme koirapotilasta, jotka on käyneet Emmi Pet -hoidossa, ja ne omistajat ei ole olleet hirveän tyytyväisiä lopputulokseen ja tulleet sitten ihan niin kuin näytille ja hammashoitoon, kun niille ei ollut tehty muutaman vuoteen hammashoitoa. Ihan selkeästi on niin kuin hammaskiveä juuri nimenomaan se, että kun ei päästä kaikille alueille käsiksi. Ja sitä paitsi ei mulla ole niin kuin mitään semmoista tieteellistä julkaisua, jonka joku olisi mulle näyttänyt, enkä löytänyt tänään viimeksi etsin tieteellistä julkaisua, jossa olisi selvästi tutkittu, että tämä on niin tehokas kuin se väitetään olevan.
että mä en yleensä usko sellaiseen, mitä kukaan ei ole kunnolla tutkinut. Jos se on vaan valmistaja, joka kehuu, että tämä on, poistaa hammaskiven ja bakteerit kuolee syvältä iän taskusta. Niin, mutta niin kauan kuin sitä ei ole kunnolla tutkittu, niin en siihen luota. Ja sitä paitsi sehän olisi valtava menestys ihmispuolella, jos se olisi todella tehokas. Aivan. Eihän mekään sitten käytäisi enää suuhygienistä, jos me voitaisiin vaan sillä emmiharjalla harjata hampaita. Niinpä. Mm. Tälle, jos ajatellaan, että sillä ei korvata hammaslääkärillä käyntiä, niin onko siitä jotain haittaa, osaatko sä sanoa? No itse en ole siis käyttänyt sitä. Meillä on ollut Tammistossa pari hoitajaa on sitä testanneet ja en mä näe sitä mitään haittaa siis olevan, jos sitä käytetään niin kuin hammasharjan sijasta. Mutta se, että sillä korvattaisiin hammaskiven poisto, niin siihen en usko ollenkaan, ennen kuin mulle näytetään siitä vahvat todisteet. Ja toinen asia on se, että niin kuin tässä aiemmin on tullut just puheeksi, että se hammashoito ei ole se pelkkä hammaskiven poisto. Eli jos vaikka eläin käy vuosittain siellä Emident-hoidossa, niin eihän sitä suuta kukaan tutki siellä. Et mehän mennään instrumentilla joka hammas, joka ientasku läpi, kun eläin tulee hammashoitoon ja todetaan siellä monia asioita, jotka jäis täysin toteamatta, jos se eläin on hereillä, vaan haritaan niitä hampaita. Eli sitten voi tulla just se tilanne, että sieltä löytyy vaikka, sieltä voi löytyä vaikka joku kasvain tai joku pitkäläinen parodontiitti, murtunut hammas, mitä tahansa, jota ei ole pystytty näkemään, kun se eläin on hereillä. Aivan. Liittyen vielä tuohon hammashoitonukutuksessa tuli kysymys muun muassa siitä, että jos lemmikki antaa semmoisella klinikka-rapsuttimella rapsutella niitä suurimpia kiviä pois, niin voiko siitä olla jotain haittaa? No siitä se haitta voi olla, että välillä mulla käy asiakkaan niin jotain varsinkin ihmispuolen suuhygienistiä, jotka on hyvinkin taitavia tässä hammaskiven poistossa ja kotona poistavat sitä. Ja no se nyt on ehkä vielä se, että jos on alan asiantuntija, niin joo, okei, mutta silloinkaan ei pystytä tekemään sitä kunnon tutkimusta. Mutta sitten jos ihan tavallinen Matti Meikäläinen menee ostamaan jostain semmoisen jonkun instrumentin, jolla sitä hammaskiveä sitten raavitaan pois sen hampaan pinnalta, niin pääasiallinen ongelma on se, että usein siihen kiilteeseen, eli kiillähän on hampaan uloin kerros, ja se on tosi kova ja sileä kerros, niin siihen tulee naarmuja, kun sitä instrumenttia ei osata kunnolla käyttää. Ja voi olla, että se ei edes olekaan ihan oikea instrumentti hammaskiven poistoon. Menehän suuhygienistikin opiskelee pitkään, että ne oppii käyttämään niitä instrumentteja. Ei sitä vaan anneta kenelle tahansa kadulla kulkevalle ja sanottaa, että poistetaan hammaskivi. Eli sillä voidaan aiheuttaa sillä tapaa vauriota, että se hampaan kiile naarmuuntuu. Ja sitten kun kiile naarmuuntuu, sitä kahta kauheammin siihen tarttuu plakkia ja hammaskiveä. Koska bakteerit tykkää kaikista epätasaisista pinnoista. Niin kauan kuin se pinta on sileä, niin niillä on vaikeampi kiinnittyä. Kaikkiin tämmöisiin naarmukohtiin on helpompi kiinnittyä. Okay. Ja se on yksi. Plus se, että sitten kun mennään sinne hereillä olevan eläimen suuhun terävällä instrumentilla, niin voihan se eläin vaikka yhtäkkiä kääntää päätään tai jotain, että me aiheutetaan vaikka haava sinne suuhun. Joo. Että ei semmoista ole turvallista, eikä se ole itse asiassa turvallista myöskään sille ihmiselle, joka sitä tekee. Se voi yhtäkkiä sattua ja se elämä vaikka napata kiinni sen ihmisen käteen. Joo. Okei. Evidenssi ja suuri hammaskeskustelu jatkuu edelleen. Eeva Sarkiala vastaa kysymyksiin täällä Tammiston hammasleikkaussalissa. Äsken mainitsitkin tuosta, että nukutus pelottaa omistajia, mutta se on pakollinen osa tuota hammashoitoa. Ja meillekin tuli siitä kysymyksiä, että onko nukutukselle esimerkiksi jotain yläikärajaa? No ei varsinaisesti voi sanoa, että yläikärajaa. Että ehkä me enemmän katsotaan se eläimen niin kuin terveyttä. Et jos on kovin terve, hyvinkin vanha eläin, niin en mä näe estettä siihen, että kun sitä suuta hoideta kuntoon, koska sitten niin kuin aiemmin oli puhetta, niin taas semmoinen suu, joka on täynnä hammaskiveä, plakkia tai murtuneita hampaita, niin se on semmoinen tulehduslähde ja sieltä menee bakteereita muualle elimistöön. Että ei sekään ole hyvä vanhallakaan koiralla, että sillä on ihan tulehtunut suu. Et en mä voi sanoa mitään tarkkaa ikärajaa. Et lähinnä jos tulee vanha eläin, sanotaan, että meillä vaikka ajavarauksen soittaa omistaja ja sanoo, että mun koira on 12 ja ei ole hampaita hoidettu pitkään aikaa, että haluttaisiin varata aika.
niin silloin me yleensä kysytään, että, tai katsotaan, jos se on meidän potilas, että koska se on viimeksi tutkittu, eli tehty yleistutkimus sille eläimelle, onko siitä otettu verinäytteitä aikoihin. Jos näitä ei ole tehty lähikuukausin aikana, niin silloin me pyydetään sen tämmöiseen esitarkastukseen. Eli ihan tulee niin kuin terveystarkastukseen, ja se voi tehdä joku hammaseläinlääkäri tai sitten vaikka joku muu eläinlääkäri. Ja katsotaan, että onko sen sydän ok, onko sen veriarvot ok, ja muutenkin, ettei yleistutkimuksia ole mitään merkittäviä löydöksiä, joka voisi niin kuin aiheuttaa sen, että se nukutusriski on suurentunut. Mutta jos vanhalla eläimellä kaikki ok, niin ihan hyvin voidaan nukuttaa. Ja kyllähän me nukutetaan tietysti sellaisiakin, joilla kaikki veriarvot ei ole ihan normaalit, tai joilla on sydämessä esimerkiksi vähän jotain ongelmaa, mutta jos se on niin kuin kontrollissa hoidossa, niin ei se välttämättä ole este sille. Mutta meidän pitää arvioida se tilanne ennen kuin nukutetaan, että onko se eläin niin kuin anestesia kelpoinen. Aivan. Anneli kysyi, että onko siitä lemmikille haittaa, jos joudutaan usein nukuttamaan, jos on vaikka tämmöinen tilanne, että paha tilanne siellä hampaissa, että joudutaan vaikka useamman kerran vuodessa, niin onko siitä haittaa? No ei varsinaisesti, että varsinkin jos se on niin kuin muuten terve eläin, niin kyllähän jotain pikkukoiriakin, joilla on just tämä parodontiitti, usein niiden vitsaus, niin joitain niistä joudutaan nukuttaa esimerkiksi joka 6 kuukauden välein. Ja kun toinen vaihtoehto on sitten, jos sitä ei tehdä, että ne hampaat menee tosi huonoon kuntoon ja sitten taas meillä on se bakteerilähde siellä suussa ja se lähtee ne bakteerit muualle elimistöön. Että en mä näe siihen estettä niin kauan, kun se eläin on niin kuin semmoisessa kunnossa, että se on turvallista nukuttaa. Joo. Eli kaiken tämän kertomasi perusteella vaikuttaa siltä, että jos on vanhempi tai sairauksia eläimellä, niin sitä tärkeämpää on pitää ne hampaat tosi hyvässä kunnossa. On, joo, kyllä, että se ehdottomasti se terve suu niin kuin on tärkeää koko elimistölle. Joo. Onko olemassa mitään syitä, minkä takia lemmikkiä ei vaan voida nukuttaa, ja jos on, niin miten hampaat sit silloin hoidetaan? No se on todella harvinaista, että kyllähän meillä joskus tietysti on sellaisia kovin vanhoja eläimiä, joilla on esimerkiksi joku todella pitkälle edennyt vaikea sydänsairaus. Se on ehkä yksi semmoinen, että sitten voidaan aina myöskin harkita sitä, että me konsultoitaan jotain anestesiaan pitkälle perehtynyttä eläinlääkäriä, esimerkiksi yliopiston eläinsairaalassa, ja tämä on itse tehnyt niin välillä, näitä on tosi harvoin, ja sitten yhdessä mietitään, että onko tämä semmoinen eläin, että me nukutetaan vielä, ja myöskin otetaan siihen keskusteluun sen omistajan mukaan sitten, että mikä on niinku riski, mikä on se haitat ja hyödyt siitä, että me nukutetaan, ja kuin suuri riski me otetaan, mutta voisin sanoa, että mäkin teen nyt hammashoitoja todella paljon, täydet päivät, 4 päivää viikossa, niin varmaan onkohan pari potilasta vuodessa, joka on semmoinen, että todella niin kuin mietin, että nukutetaanko vai ei. Okei. Miten sitten tätä hammaskiveä voisi poistaa, ei ehkä poistaa, mitä juuri sanoit, mutta ennaltaehkäistä kotikonstein? No ilman muuta paras tapa tämä on vanha kunnon hampaiden harjaus. Ja se on ehkä välillä eläimille helpommin sanottu kuin tehty. Eli ihan sama asia kuin ihmisellekin, että jos me nyt vaikka ajateltaisiin, että mä oon nyt viikon harjaamatta mun hampaita, niin ensinnäkin olisi jo tosi pahanhajuinen suu ja ikenet olisi tulehtuneet ja tilanne huono, että se on niin kuin hyvin tärkeää, että sitten tehtäisiin säännöllisesti. Eli sanotaan, että aika suurella osalla koiria varsinkin se hampaiden harjaus onnistuu nyt ainakin kohtuullisen hyvin. Ja se olisi tärkeää niin kuin aloittaa se silloin ihan nuoresta, eli pentuiässä jo totuttaa ihan vaikka muutama sekunti kerralla ja vähitellen lisätä sitä kestoaikaa. Ja sitten tietysti kauheasti kehua ja vaikka tehdä jotain kivaa, vaikka lähteä lenkille tai leikkiä sen jälkeen, että se on niin kuin yhdistetään semmoiseen positiiviseen juttuun sitten. Kissoille se on sitten jo selvästi hankalampaa, mutta no, kyllä mäkin, kun mulla kissa oli, sain sen hampaat kyllä harjattua, mutta ei se nyt siitä hirveästi pitänyt, mutta että mahdollistahan se on. Ja kyllä niitä kissanomistajia on, jotka säännöllisesti harjaa kissansa hampaita, mutta on huomattavasti suurempi osa kuin koirien omistajia, jotka sanoo, että ei tule yhtään mitään.
Et se on se paras tapa. Ja oikeastaan kaikki muut on niin kuin sit todella, niillä on todella pieni merkitys sitten verrattuna hampaidenharjausta. Siinähän nimenomaan otetaan se harja käteen. Oli se sitten tavallinen harja tai se voi olla myöskin sähköhammasharja. Et jotkuthan ihmiset pystyy harjaamaan elämänsä hampaita jopa sähköhammasharjalla. Okay. Mielellään eri pää kuin itsellä. Niin. Hyvä tarkennus. Niin. Sehän on, tarkoittaa sitä, että se harja niin kuin mekaanisesti poistaa sen plakkikerroksen. Se, että esimerkiksi me vaan vaikka otetaan jotain suuvettä, niin kuin sama, jos me ihmiset vaan huudutaan suun, niin ei se ole niin kuin läheskään niin tehokas kuin se, että me ihan mekaanisesti sillä harjalla poistetaan sen bakteerikerros hampaan pinnalta. Joo. Tuosta tuli hampaiden pesusta myös kysymys, että voiko hampaita harjata liian usein, tai onko se esimerkiksi kerran päivässä liian usein, kun jossain tahnassa ilmeisesti kai sanotaan, että pari kertaa viikossa olisi hyvä, mutta mikä olisi semmoinen sopiva aika? No, ilman muuta siis sen kannalta, kun sitä plakkia, eli sitä bakteerikerrosta tulee päivittäin, niin kyllä mä suosittelen kerran päivässä. Ja. Kerran päivässä on ideaalinen, jotkut oikein innokkaat koiranomistajat voi jopa kaksi kertaa päivässä, on ok, mutta ei ole välttämätöntä. Kerran päivässä riittää. Ei ole välttämätöntä. Joo. Joo, ilman muuta. Että se on se, että jos me pidetään niin kuin pidempi tauko niin kuin monta päivää välissä, niin sitten taas se plakkikerros ehkä ehtii vähän niin kuin kovettua, kun syljessä tulee niitä mineraaleja Joo. siihen kerrokseen. Minkälainen tahna on sitten harjoista, tuossa kerroitkin, mutta millainen tahna on lemmikille hyvä? No oikeastaan mikä tahansa eläinten hammastahna. Et ei kannata niitä omia tahnoja kokeilla, koska ensinnäkin niissä on fluoria ja ne tahnat on tarkoitettu sylkästäväksi pois. Eli kun eläin kuitenkin nielee sen pääasiassa, nielee sen tahnan, niin voi tulla liikaa fluoria. Ja sitä paitsi ne maut on myöskin sellaisia, että eläimet ei ole kovin kiinnostuneita. Mm. Että ne voi itse asiassa säikähtää ja ainakin kissat rupeaa kuolaamaan ja kaikkea, jos me annetaan niille jotain ihmisten hammastahna. Että joku eläinten hammastahna, niin niitä on kaiken maailman lihanmakuisia ja kalanmakuisia ja tällaisia, niin ne on ihan hyviä. Että ei sen hammastahnan osuus sinänsä tai sen merkitys, että mikä merkkinen hammastahna on aika vähän, koska se on nimenomaan se mekaaninen työ, mitä me sillä harjalla tehdään. Se on se pääasia. Okay. Vaikka harjaisi ilman hammastahnaa, niin sekin on ok. Mutta jotkut eläimet voi tykätä siitä, että siinä on mukana joku hyvänmakuinen hammastahna. Okei. Okay. Entäs sitten, tuossa tosiaan mainitsitkin, on kaikenlaisia tällaisia suuvesiä ja herkkuja ja kaikkea muuta, niin onko niistä niinku mitään iloa tai minkälaista tuotteista olisi tämän hampaiden harjauksen lisäksi, tai niin. Jos se ei vaan onnistu? No, tässä on vähän se sama ongelma, niin kuin puhuttiin siitä Emidentistä. Eli niin kauan kuin meillä ei ole kunnon tutkimuksia, mitä me voidaan katsoa, ja niin kuin sellaisia tutkimuksia, jotka on julkaistu jossain kansainvälisessä eläinlääketieteen lehdissä, niin tosi vaikea mennä sanomaan. Mulkin tulee paljon asiakkaita, jotka sanoo, että mä ostin tämmöisen pullon ja tämmöistä pulveria tai suuvetta tai mitä, että mitä mieltä olet. Joo. Sitten mä yleensä vastaan, mä katson, että aha, tästä tuotteesta ei ole mitään ikinä julkaistu missään. Eli en voi sanoa muuta kuin, että katson ne aineosat läpi ja että yleensä niistä ei ole haittaa. Mutta se, että paljonko niistä on hyötyä, niin se on hirveän harvoin mahdollista sanoa. Meillä se on vaan USA:ssa on semmoinen organisaatio, Veterinary Oral Health Council, eli VOHC, ja niillä on vielä nettisivutkin vohc.org, ja siellä on listattu tuotteet, joita tämä organisaatio on hyvin perusteellisesti tutkinut, tai ne valmistajat ovat tutkituttaneet ulkopuolisella taholla, ne tarkasti, ja sitten tämä VOHC-paneeli on niin kuin läpikäynyt tutkimuksen, katsoneet, että ne on niin kuin asianmukaiset, ja ne on saaneet semmoisen VOHC-hyväksynnän. Eli jos meillä olisi joku vastaava organisaatio Euroopassa tai Suomessa, niin silloin me pystyttäisiin katsomaan, että ahaa, tämä tuote on hyväksytty ja sillä on selvästi esimerkiksi plakkia vähentävä vaikutus tai ientulehduksen muodostumista vähentävä vaikutus. Mut meillä ei ole vastaavaa. Että jotkut tuotteet, jotka on siellä VOHC-nettisivuilla, on kyllä markkinoilla Suomessa, mutta aika vähän niistä on. Me ei voida niitä, suuri osa me ei pystytä ostamaan niitä. Okei. Entäs sitten tällainen, menee ehkä tuohon samaan kategoriaan, mutta merilevä, sitä usein ajatellaan, että se auttaa, niin onko se ihan muu? Joo, no se on yksi tuote kanssa, josta mä niinku odottaisin, että mä saisin kunnon tutkimukset
arvioitavaksi. Eli sitä käytetään tosi paljon ja mä aina sanonkin omistajalle, että ei mun käsittääkseni ole mitään haittaa, jos se eläimen patsa ei ärryttää muuta ja yleensä ei kai tietääkseni, tai en ainakaan usein kuule sitä, niin voidaan hyvin käyttää, mutta ei suinkaan ole semmoinen, joka on esimerkiksi harjauksen veronen. Että kaikki nämä lisätuotteet on sellaisia, mitä voidaan käyttää niin kauan kuin se eläin sietää niitä ja ei välitä, jos niitä on sen ruoassa tai laitetaan suuhun. Mutta mikään niistä ei korvaa hampaiden harjausta tai eläinlääkärin toimesta tehtävää hammaskiven poistoa. Joo. Myös usein kuulee koiran omistajilta, että tosiaan kun syö raakoja luita, niin hampaat pysyy. Mutta. Joo. No, se on vähän kaksipiippunen juttu, että siitäkään nyt ei ole siis hyvää tutkimusta, mutta joo. Mä ehkä sen verran voin sanoa, että näppituntumalla tuntuu siltä, että eläimet, jotka on raakaravinnolla, niillä ehkä keskimäärin näyttäisi olla vähän vähemmän hammaskiveä, mutta sitten on suuri ongelma se, että mä näen niillä enemmän murtuneita hampaita. Okay. Koska usein siihen raakaruokinaan kuuluu myöskin luiden antaminen. Ja sitten varmaan, että kun sisätautieläinlääkärit lisäisi tähän vielä, että ne näkee muitakin ongelmia, että voi olla ummetusta tai muuta, kun ne syö luita. Okay. Ja tietysti joku vaara, että niistä raakaravinnoista tulisi jotain semmoisia bakteereita, mitä me ei todellakaan niin tuommoisesta muusta kaupallisesta ruoasta saada. Mutta siis hampaiden kannalta, niin joo, odotan ehkä semmoista tutkimusta, missä olisi katsottu, että vaikka ryhmäkoiria on raakaravinnolla ja toinen, joka on jollain kaupallisella napularuolla. Että en mä sitä niin kuin täysin tuomitse niin kauan kuin se eläimen vatsa kestää sen ja sille ei anneta jotain isoja luita, jotka voisi murtaa hampaat. Joo. Eli sitten isoista luista enemmän haittaa vai hyötyä? Enemmän haittaa, joo, vai? Kyllä, ilman muuta. Esimerkiksi kun ydinluut, niin mä täysin aina kiellän niiden antamiseen. Okay. Minkälaisia luita sitten voi antaa? No, semmoisia, jotka niinku ei ole ihan kivikovia. Et sanotaan, että jos se luu nyt ottaa vaikka käteen, että se niinku hiukan antaa periksi. Eli se ei ole, siis mistäänhän ei voi nyt varmuudella sanoa, ettei hammas murru. Mm. Et varsinkin kun meillä on usein ne koirat, jotka todella syö tai pitää luistaa esimerkiksi isokokoisia, jotka nopeasti hotkii ne luut läpi, niin kyllähän voi jopa nahkaluustakin hammas murtua, mutta hyvin harvoin on sellaista nähnyt. Että semmoiset luut, jotka on ehkä pikkasen pehmeämpi tai sitten pehmenee hyvin nopeasti siinä syödessä. Mutta ehkä kaikkien pahin on just joku iso ydinluu ja varsinkin jos se on sitten vielä joku vähän vanha, vaikka jossain takapihalla ollut auringonpaisteessa kesällä ja sitten mennään taas uudestaan syömään sitä ja se on ihan kuin kivi. Okei. Joo. Mulla on täällä mun seurannani Tammiston eläinsairaalan hammasleikkaussalissa eläinlääketieteen tohtori Eeva Sarkiala. Ollaan puhuttu hampaiden hoidosta, hammastarkastuksista, kotihoidosta. Entäs sitten pennut? Miten pennun hampaita hoidetaan? No ensinnäkin, mitä pennuista haluaisin mainita, on se, että on parikin asiaa, miksi on hyvä, että eläinlääkäri tarkistaa ne jo pentujassa ne hampaat. Yksi on se, että purenta, niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhetta, niin katsotaan, että se purenta on ok. Että tosi paljon on purentavirheisiä koiria varsinkin nykyään. Ja jotkut niistä virheellisistä purennoissa voi aiheuttaa merkittävää traumaa, eli esimerkiksi joku kulmahammas osuu jonnekin kitalakien tai ikeneen ja voi olla hyvinkin kivulias, vaikka se koira ei välttämättä sitä soita taaskaan oiretta. Eli purennan tarkastus, että ihan siinä vaiheessa joku, se oikeastaan kuuluu tähän, kun eläimet tulee rokotuskäynnille, että sen purennahan voi tarkastaa kuka tahansa eläinlääkäri, että jos se yleiseläinlääkäri tykkää, että siinä on ehkä jotain epänormaalia, niin sitten tietysti voi lähettää sen meille hammaseläinlääkäreille. Tai niin kuin meillä Tammistossa väliin, niin he tuo tänne hammashuoneen ja sanoo, voitko sä katsoa tätä tässä ohessa. Ja sitten mä katson äkkiä ja sanon mielipiteeni. Okay. Eli se purennan tarkastus on tärkeä. Ja toinen asia on se, että sitten tarkkaillaan, että lähteekö ne maitohampaat ajoissa pois. Ettei tule semmoista tilannetta, että meillä on kaksi hammasta vierekkäin. Ehkä tavallisin koirilla varsinkin on se, että kulma maitohampaat ei lähde ajoissa ja sitten siihen viereen kasvaa se pysyvä hammas. Ja usein se pysyvän hampaan asento ei ole ihan normaali, koska se maitohammas on siinä tiellä. Se työntää sen pysyvän hampaan vähän epänormaaliin asentoon ja siksi se maitohammas pitäisi saada niin kuin ajoissa pois tieltä. Joo.
Tuohon liittyen Marika oli jättänyt kysymyksen siitä, että milloin kissa ja koiran hampaiden pitäisi vaihtua? No se on yksilöllistä, mutta sanotaan, että keskimäärin johonkin tuonne puoleen vuoteen mennessä me aletaan nähdä aika lailla pysyviä hampaita, mutta se riippuu vähän siitä, että onko kyseessä etuhammas vai joku poskihammas, että ne kaikki tapahtuu siinä jossain ehkä 3-7 kuukauden välillä riippuen vähän hampaasta. Okei. Aiemmin mainitsit, että pahanhajuinen hengitys on syy tulla äkkiä hammaseläinlääkärin vastaanotolle, niin. Mutta Irma kysyi, että voiko koiran tai kissan hampaat haista, kun ne vaihtuu? Joo, tämä on ihan mahdollista, ihan sama ihmisilläkin, että silloin kun hampaat vaihtuu, voi tulla niin kuin väliaikaisesti ien tulehdus. Että kun se hammas tulee sieltä, niin tavallaan sen ikenen ja sen juuri puhkeavan hampaan väliin kertyy plakkia. Mutta se on ihan tilapäinen ilmiö ja tietysti sitäkin voidaan sitten auttaa sillä, että esimerkiksi jo harjataan vähän, jos pystytään sen pennun hampaita, vaikka ne hampaat ei ole kokonaan vielä puhjenneetkaan. Niin. Milloin on sitten huolestuttava, jos uusi hammas tulee ja vanha ei vielä lähde? No kyllä mielellään tietysti siinä vaiheessa, kun ne on jo kaksi hammasta vierekkäin, että missään tapauksessa me ei haluta, että odotetaan niin kova, että siinä on kaksi yhtä pitkää hammasta vierekkäin, että se pitäisi poistaa niin kuin ajoissa. Sanotaan, että kun se alkaa olla niin kuin joku kolmasosa tai viimeistään puolivälissä sitä normaalia mittaansa se pysyvä hammas, niin se maitohammas pitää poistaa. Voidaan poistaa tietysti aikaisemminkin, mutta välillähän se sitten lähtee itsellään. Mutta se, että jos me odotetaan kovin pitkään, niin sitten se pysyvän hampaan se asento menee virheelliseksi ja sen niin kuin meneminen takaisin siihen normaaliasentoon on aina hankalampaa, mitä pidempään me odotellaan. Okei. Voiko olla sellainen tilanne, että hammasta ei vain tule? Mitä sitten pitää tehdä? Joo, tämä on itse asiassa yksi nykyään aika tavallinenkin juttu, että hammasta ei näy suussa. Ja siihen voi olla tietysti montakin syytä, että miksi se hammas ei ole siellä suussa. Yksi on se, että ihan synnynnäinen puutos. Meillä on tiettyjä rotuja, joilla on todella paljon synnynnäisiä hammaspuutoksia. Ehkä tavallisin on tämä länsi-ylämaan terrieri, eli vesti. Okay. Et niillä on oikeastaan vaikea löytää sellaista vestiä, jolla on kaikki 42 hammasta. Mutta se ei ole sinänsä ongelma. Et se on vaan niin kuin synnynnäisiä hammaspuutoksia. Yleensä ne on niitä vähemmän tärkeitä hampaita. Ja sitten voi myöskin olla hammas, joka itse asiassa hammas on siellä, mutta se ei ole puhjennut. Eli se onkin niin kuin jäänyt jumiin sinne ikenen ja luun sisälle, eikä ole puhjennut. Ja se on sitten semmoinen asia, mikä me halutaan selvittää. Et yleensä jos hammasta ei näy suussa, niin me otetaan hammasröntgen. Selvittää, onko se synnynnäinen puutos. Jos on, ei mitään. Sitten ei tarvitse mitään hoitoa. Jos se on esimerkiksi puhkeamaton hammas, niin se pitäisi poistaa, koska semmoinen hammas voi aiheuttaa semmoisen hammaskystan, eli semmoisen nesterakkulan ympärille, joka tuhoaa sitä ympäröivää luuta ja viereisiäkin hampaita. Sitten tietysti muitakin syitä, että se on esimerkiksi katkennut ja kukaan ei huomannut ja siellä on juuri jäljellä. Omistajat eivät vaan huomanneet, että se hammas on ollut siinä katkennut ja sitten yhtäkkiä ajattelee, että tuossa ei olekaan hammasta. Ne on ehkä ne niin kuin tavallisimmat asiat, miksi hammas ei enää suksesti. Myöhemmällä iällä sitten parodontiitin takia on tippunut pois. Joo. Se on niin huonokuntoinen. Aivan. Eli jos ajatellaan vielä pentua, niin milloin pitää havahtua siihen, että nyt hammaslääkärin vai pitääkö se rokotusten yhteydessä pitää huoli, että ne aina tarkistetaan? Joo, kyllä se olisi hyvä. Ja tietysti joskus voi olla vaikea nähdä ihan sinne taakse. Aivan. Et kun sielläkin on sellaisia vähän varsinkin jalaleuvas on pienempi kokoisempi, ne pari viimeistä hammasta nähdään, että onko ne suussa. Että ellei ole ihan hirveä yhteistyöhaluinen eläin, niin voi olla vaikeaa. Mutta sanotaan, että siinä vaiheessa, kun kaikki hampaat näyttää olevan suussa, mutta joku ei olekaan siellä, että semmoinen viimeistään sanotaan vuoden iässä, mutta tietysti aikaisemminkin hyvä jo tulla näytille ja tarvittaessa ottaa se röntgenkuva, jos joku hammas ei näytä olevan suussa. Joillain roduilla voi olla, että se puhkeaminen tapahtuu vähän hitaammin kuin toisilla. Mutta sanoisin, että viimeistään vuoden iässä niin pitää kuva ottaa, jos jotain hammasta ei näy suussa. Okei. Hammaskeskustelu lähestyy loppuaan, joten jos vielä on kysyttävää, niin nyt kannattaa jättää. Eli Melina on jättänyt vielä tällaisen kiinnostavan, minusta ainakin kiinnostavan kysymyksen, että voiko lemmikin hampaita hoitaa väärin?
No, ehkä tässä on tullut muutamia asioita, jotka tavallaan olisi väärin hoitaa. Just se, että esimerkiksi niitä yritetään hammaskiviä rapsutella jollain kotikonsteilla, jollain vaikka instrumentilla tai kolikolla tai mitä kaikkea välillä kuuleekaan, niin se narmuttaa sitä kiillettä. Oikeastaan se, että niitä liikaa harjaisi, niin enpä nyt ole kyllä nähnyt, että kun ihmiset harjaa välillä liikaakin tai liian kovalla harjalla, että suositella aina pehmeätä harjaa, että se kiille ei kulu siinä samassa. Mutta en mä nyt oikeastaan nähnyt sellaista eläintä, jolla olisi liikaa harjattu hampaita. Ehkä se on yksi tavallaan väärinhoitaminen just, että kuvitellaan, että se semmoinen nukutuksessa tehty hammashoito voidaan korvata jollain muulla, mutta se ei välttämättä ole sen eläimen omistajan niin kuin tekemä virhe, vaan sitten ehkä harhaa johdettu niin, että kuvitellaan, että on jotain muita kikkoja, joilla me saadaan ne hampaat hoidettua sen sijaan, että se pitää nukuttaa ja ihan eläinlääkärin toimesta niin kuin tehdä se hammashoito. Et se on ehkä tavallisin, mitä mä näen. Mutta ei varsinaisesti muuten tietysti sitten jotain, että just että annetaan jotain liian kovaa purtavaa, sitäkään ihmiset ei välttämättä tiedä. Aivan. Yksi, jonka mä haluan mainita tässä yhteydessä, on tennispallo. En suosittele tennispalloa, vaikka se ei nyt olekaan superkovaa, mutta kuluttaa hampaita tosi paljon. Eli jossain tapauksessa on jopa nähnyt muutaman koiran, jolla hampaat on kulunut niin pahasti, kun tennispallo on jatkuvasti suussa, että on hampaa ydin, eli se pulpa paljastunut. Okei. Eli joku tommonen ihan kumipallo on hyvä semmoisille pallopelaajille. Joo. Mutta eipä niitä oikeastaan kauhean montaa tapaa hampaita väärin hoitaa ole, että se on ehkä lähinnä sit välillä tiedon puute, aivan, mikä sen aiheuttaa. Joo. Hienoa. Kiitos Eeva ja kiitos sinä siellä, joka katsoi tätä. Otetaan lappua esiin, jos tunsit piston sydämessäsi, että ehkä oman lemmikin hampaita ei ole ehkä ihan tarpeeksi hoidettu tai viime tarkastuksesta on vähän aikaa, niin tule tapaamaan Eevaa tai muita meidän huippuosaajia. Ja harja lemmikin hampaat päivittäin, tule hammastarkastukseen, niin sillä hän ne sitten hoituu. Heippa! Moi moi!